Tänään on pii-päivä ja koska minä olen pii, niin minulla on mässypäivä ja koska siinä ei ole mitään logiikkaa, että tämä olisi pii-päivä, ellei ole amerikkalainen, koska siellä tosiaan laitetaan ensin kuukausi ja sitten vasta päivä, niin siitä tulee 3.14, mikä on piin keskiarvo, niin se lausutaan pai, ja pai on sama sana kuin piirakalla, niin sen takia minä syön piirakkaa. Se, kieltämättä kun mä rupesin ajattelemaan sitä, niin tässä on aika monta pykälää siihen, että minkä takia mun pitäisi juuri nyt syödä piirakkaa. Mutta joka tapauksessa minulla on Fazerin omenapiirakkaa. Mä oon syönyt näitä Fazerin muita piirakoita, mutta ainakaan meidän lähikaupassa ei ole aikaisemmin ollut juuri omenapiirakkaa, joten tämä on minulle uusi kokemus. Omenapiirakkaa olen kyllä syönyt erilaisia aikaisemminkin. Paketin avaamisvaikeudet jatkuvat. Ja se näyttää ja on pakattu samalla tavalla kuin ne muutkin piirakat tällaisessa metallikupissa. Ja yleensä, ja varmaan ihan sama tää taikina, se on aika hyvää sellaista, olisiko se sitten murutaikinaa varmaan. Mutta tärkeintä on täyte, ja täytyy sanoa, että mä oon näissä ollut aina vähän pettynyt niihin täytteisiin. Mun suosikki on se, onko se musta herukka kinuski. Mutta siinäkin se voisi olla saman tien pelkkä kinuski. Maistuu hyvin miedosti omenalle. Maistuu enemmän sellaiselta, niin kuin on semmosia omenapullia, jossa on justiinsa tuon näköistä täytettä. En mä tiedä, mulla on edelleen huonon, tai noin nyt huonon, mutta tuollaisen webkameran armoilla, niin sanoisin, että täyte on taas pettymys. Kyllä se niin kuin periaatteessa on omenaa, mutta tosi mieto. Aika mitään sanomaton. Joo. Itse asiassa se kuvastaa koko mässyä. Se on aika mitään sanomaton. Onneksi minulla on suklaalevy jääkaapissa, joten ei mene tämäkään päivä hukkaan.